tietenkin siinä se valmistautuminen ja kokemus on se yksi asia, millä niin kuin pystyy tuomaan itselleen sitä varmuutta siihen tekemiseen ja luottaa itteensä sitten, että vaikka siellä tulee ylläreitä ja tulee takaiskuja, niin sitten pystyy sillä omalla kokemuksellaan niihin sitten suhtautumaan ja pääsee niistä yli ja pystyy tavallaan luomaan. Luovuuttahan pitää olla myöskin, varsinkin jos mietitään maailman ympäri yksinpurjusta ja ilman ulkopuolista apua ja pysäyksiä, niin väistämättä tulee eteen tilanteena, missä sulla ei olekaan sitä varaosaa tai sitä työkalua, mikä tarvitaan sen tilanteen korjaamiseksi. Sitten pitää keksiä se asia vähän niin kuin Apollo 13. Terveisiä idästä, arvon podcast-kuuntelijat, ja tervetuloa tuo idän kauppatieteet podcastin viimeisen toisen tuotantokauden viimeisen jakson pariin. Eli loppuhuipennukseen. Juurikin näin. Ja nyt aletaan sitten kaatamaan sitä vettä myllyyn viimeistään. Me uskotaan idän kauppatieteen podcastissa, että maailma ei ole lähelläkään vielä valmis. Ja niin kuin te siellä katsojat, niin jos ette ole vielä hittät subscribe-button ja painanut sitä kelloa siellä YouTubessa, niin tehkää se nytten, koska maailma ei ole vielä valmis. Mutta oikeasti, niin tänään käsitellään universaaleja piirteitä, joita ihmiset kohtaa niin elämässään, yrittämisessä kuin muussakin. Ja me halutaan kannustaa suomalaisia nuoria muuttamaan tätä maailmaa ja luomaan uutta ja kokeilemaan ja kehittämään asioita ja yhteiskuntaa. Tänään siis käsitellään unelmien toteuttamista, epävarmuuden sietämistä ja uskoa siihen omaan tekemiseen ja osaamiseen. Meillä on tänään todella suuri ja ilo ja kunnia toivottaa tämän jakson asiantuntija, Suomen yksi taitavimpia epävarmuuden sietäjiä, oman osaamiseen uskomisen tekijöitä ja rohkeimpia tyyppejä kohtaamaan sitä epävarmuutta ja tuntematonta. Hän on purjehtinut maailman ympäri, todennäköisesti lentänyt maailman ympäri useammankin kerran, joten näillä saatesanoilla haluamme toivottaa Ari Huusela tervetulleeksi tähän jaksoon. Tervetuloa Ari idän kauppatieteen podcastiin. Moi Ari, tervetuloa. Ari! Tadaa! Hei, miten sulle kuuluu? Ihan hyvä kuuluu, kiitos kutsusta ja mahtavaa päästä jakamaan kokemuksia myös teidän kanssa. Ja tosiaan tässä on ollut vähän hässäkkää, me muutettiin viikonloppuna ja on tässä ollut kaikenlaista pientä stressiä ja sellaista, mutta ihan hyvä kuuluu, aurinko paistaa ja vielä on paljon hiihtoreissuja edessäpäin tuonne tunturiin. Ja mä olen vähän huolissani sitten, että toi talvi loppuu taas keski ja lumet häviää. Ai se on tämmöinen talvi-ihminen? Ainoana siinä. Mitä? Niin, että se on tämmöinen talven rakastaja. Kyllä mä tykkään talvesta. Tietenkin mä tykkään myös kesästä, mutta mä odotan yhtä paljon aina molempia ja yhtä haikea olo aina, kun molemmat loppuu. Niin, mitä tätä taustakuvaakin nähdään tuolla, niin ei vissiin ihan kuitenkaan toivota, että ne järvet ja meret olisi jäässä ihan koko vuotta kuitenkaan, että vissiin purjehtija mieli merille halajaa kuitenkin jonkun verran vuodesta. Niin. No joo, on ainakin tähän asti kovasti halajanut, mutta nyt on tietysti maileja aika paljon viimeisen 4 vuoden aikana kertynyt, että voi vähän seuraavia vapaita niin kuin käyttää muuhunkin harrastukseen. Ja halutaan vielä kiittää tosissaan, että pääsit tänne jakamaan sun asiantuntijuutta ja kokemuksia näiden teemojen tiimoilta. Ja tosissaan, niin kuin me idän kauppatieteessä uskotaan, niin uskotaan siihen vahvasti, että parempi ajattelu luo parempaa elämää, niin toivotaan, että tästä saadaan kuuntelijoille sitten eväitä siihen parempaan ajatteluun. Mutta Ari ja Claudia, meillä on tässä tuotantokaudessa ollut jaksokysymykset joka jaksossa. Niin tässä viimeisessä jaksossa meillä on 2 kysymystä. Kuinka monta yritystä 2019 työllisti yli 250 henkilöä? Ja kuinka monta prosenttia suuret yritykset työllistivät koko työvoimasta? Onko teillä heittää jotain arvauksia tähän? Se heittää aina niin pahan kysymyksen. En minä hatusta saa ikinä heittää. Ari?
auta. Ei mitään kuvan palaa. Tässä on ollut onnellisena työntekijänä. Mikä se ensimmäinen oli? Mukana, niin. Ensimmäinen oli, kuinka monta yritystä 2019 työllisti yli 250 henkilöä? Suomessa. Kuinka monta yritystä oli suuria yrityksiä? Suomessa. Kyllä. Me täytyy heittää nyt ihan siis tosi hatusta. Heitä meille jotkut numerot näin. 10 000. Entä kuinka monta prosenttia suuret yritykset työllistivät koko työvoimasta? Pienet työllistää ehkä enemmän. En mä tiedä. Puolet. Puolet olisi ehkä hyvä, mutta mie menen vähän alle. Mie on 40. Mie tykkään tästä 40. 47. Okei, 47 heitettiin sieltä. Ja kuuntelijoillekin sinne kotikatsomiin, niin hetkää siihen YouTuben kommenttikenttään, että mikä teidän arvaus näihin kysymyksiin on, niin katsotaan sitten jakson lopussa, että mitäs ne oikeat vastaukset näyttää. Mutta näillä alustuksilla ja aasinsilloilla niin mennään itse asiaan. Eli Ari Huusela, mistä rakentuu sun ura? Mitä sä oot kaikkea kerännyt tekee uras aikana? Monta viikkoa meillä on aikaa käydä tätä läpi. Ei, kyllä mä pikkupojasta saakka tietysti niin kuin innostunut ilmailusta. Isä sen tartutti sen ilmailuinnostukseni ja sitten se aikanaan niin kuin johti lopulta Haagan ammattikoulun lentokoneasentajalinjalle ja sieltä sitten meni toistakymmentä vuotta. Ja nyt mä pääsin Finaviationin perämieskurssille ja pääsin nyt se niin kuin oikeasti reittilento hommiin ja matkustajia kuskaamaan. Ja siinä välissä mä olin tietenkin lentänyt rahtia ja pikkukoneita ja kaikkea muuta, purjelentokonetta ja aika paljonkin. Mutta joo, se oli aika selkeää silloin pikku. Tai sanotaan teinistä saakka viimeistään se, että ilmaluura on se mun juttu. Mä haluan ilmaluparissa tehdä töitä. Ja sitten kun se ilmaluura ja lentopuolikin alkoi olla silleen hallinnassa, että ei tarvinnut enää sitä niin hirveästi murehtia ja ponnistella sen eteen, niin sitten alkoi nämä muut harrastukset. Eli tuo purjehdus tuli aikuisiellä. Oli silloin 24-vuotias, kun mun kollega itse asiassa tuolta ilmailupuolelta, niin pyysi mua hänen veneensä sen miehistyksi. Ja samana vuonna 86 Jallis ja Pentti Salmi purjehti maapallon ympäri kilpaa tässä Bokki-nimisessä kilpailussa. Ja jotenkin se vaan jäi sitten se homma sinne takaraivoa mietityttää. Ja sitä kautta sitten se purjehdus aika vahvasti vei mukana. Ja toi lentäminen meni sitten sinne niin kuin työn merkeissä sinne sivussa. Ja lopulta tosiaan, kun Finaviation ja Finnairin lentotoiminnakin fuusioitiin sitten, että mä pääsin vähän niin kuin sille keittiö kautta Finnairin kippariksi. Ja en olisi uskonut silloin lentokoneasentajana Malmilla työskennellessä, niin että joku päivä vielä tuun lentämään Finnairilla iso laajarunkokonetta tuonne ympäri maailmaa. Mielenkiintoisen kuuloinen työpolku kyllä sulla ollut ja siihen vissiin aika vakavamielinenkin harrastus otettu tuosta purjehduksesta messiin sitten. Voisi tästä niinku nopeasti niinku nostaa tällaisena rivien välistä tämmöisen huomiona, että vissiin noin koneet ja niinku mekaniikka ja navigointi niin kiehtoo vissiin sua jonkun verran, että ainakin mitä yhtymäkohtia tuossa purjehduksessa ja lentämisessä on, niin jos sä linjasit jotain, niin mikä niissä niinku kiehtoo eniten? Miksi niitä jaksaa tehdä niin kuin päivästä toiseen? Ja eikö kaikki tykkää ropata noiden koneiden? Se on niin kuin aika hauskaa hommaa. Ja tavallaan niin kuin se mekaanikkona ja tuossa purjehtimisessäkin, niin se suurin, se on sitä, niin kuin sitä veneen varustelua ja valmistelua ja valmistautumista tai sitten lentokoneen varustelua ja huoltamista ja korjaamista, kuntoon laittamista sitä tulevaa operaatiota varten, sitä varten, mihin se on tehty se itse laite. Ja se on niin kuin kiehtovaa tehdä se työ niin hyvin kuin pystyy ja saada siitä valmista aikaiseksi ja saada se kalusto liikkeelle, jolloin se sitten vene, jolla lähdetään maailman ympäri tai lentokone, millä mennään taivaalle, niin saada se parhaaseen mahdolliseen kuntoon ja päästä sitten nauttimaan siitä sillä liikkumisesta. Et se on niin kuin hyvä yhdistelmä mun mielestä. Ja tietenkin siinä näkee myös sen mekaanikkona taikka veneen kanssa, kun korjailee sitä ja varustelee, niin näkee myös, että tulee jotain valmista aikaiseksi. Tuossa lentämisestä taas ei sinänsä näe niin kuin semmoista käden työn jälkeen varsinaisesti. Että ihmiset haluaa jonnekin tai rahtia viedä jonnekin ja vähän päästä sitten ne tulee takaisin. Sellaista se on.
Mutta mikä minun mielestä paistaa nyt niinku Arista muutamien minuuttien tuntemisen jälkeen ja mein tämän kauden aikaisemmistakin vierasta, on semmoinen intohimo sitä juttua kohtaan. Ja sitten sen takia ne on myös hyviä siinä, mitä ne tekee. Mikä tulee tällä heti. Mutta mikä on Ari sinulle sellainen niinku ehkä merkityksellinen oppi tai oivallus tämän astisten töitten tai harrastusten aikana? No, tietenkin nämä hommat perustuu siihen, että pitää pystyä luottamaan muihin ihmisiin ja uskoa siihen, että ne ihmiset haluaa myös samaa, mitä sä haluat, tai samoja tavoitteita, ja se luottamus ja usko niiden ihmisten hyvään, niin ehkä se on se, mitä on tässä oppinut. Ja tietenkin se, että pitää myös uskoa sit itseensä ja omiin unelmiinsa. Se on tärkeää, jos joku... minkä opetuksen sinä antaisit nuorelle Arille? Sinä sanoit, että sinä olet jo teini-ikäisestä, niin kuin se lentäminen aina on kiehtonut nämä asiat, mutta mikä olisi sellainen oppi, mitä joko tekisit enemmän tai jättäisit tekemättä? Harvemmin kukaan jättää tekemättä, mutta mitä ehkä tekisit? Niin. No minulla oli ehkä se, että minulla oli niin palava into päästä niin kuin siihen ilmailupariin ja saada siitä ammatti, niin sitten menin sieltä sen aikaisesta keskikoulusta 15-vuotiaana ammattikouluun ja sitä kautta sitten pääsikin töihin ja pääsin luomaan sitä uraa. Mulla kävi paljon hyvää tuuria, oli paljon hyviä ihmisiä, jotka auttoi ja kannusti ja oli mukana siinä onnistumisessa. Mutta noin niin kuin muuten, niin jos ajattelee, että haluaa lentäjäksi, niin ehkä se olisi saattanut olla järkevämpi ja lyhyempi polku, että olisi mennyt vaan sieltä keskikoulusta lukioon ja sitten hakenut tuonne Finnairille tai johonkin vastaavaan ilmailuopistoon, että olisi jäänyt se tavallaan semmoinen toistakymmentä vuotta, 12-15 vuotta niin kuin siitä välistä sitä muuta tekemistä pois, mutta kyllä mä arvostan sitä muutakin tekemistä siinä välistä, se oli hyvää aikaa sekin ja se oli erilaista aikaa, mutta se, että jos oikeasti haluaa ja tavoite on selkeä jossakin kohtaa, niin sitten kannattaa sen mukaan miettiä sitä omaa koulukäymistä ja sitä polkua. Että lukio olisi ollut ehkä se, niin kuin nopeampi ja helpompi tapa. Joo, mutta varmasti jäänyt hyviä oppeja kuitenkin. Tuotakin polkua, mitä olet mennyt. Niin kyllä, ja kyllä olen kiitollinen siitä, että ehkä se omalle mielenlaadulle ja luonteelle sopi paremmin sitten toi tavallaan tekemisen kautta eteenpäin pääseminen. Joo. Mikä sua motivoi työssä kaikista eniten? Puhuit just tuosta ihmisten kanssa toimimisessa ja muuta, mutta mikä niin kuin on ne pohjatekijät, että miksi joka päivä jaksaa herää ja jaksaa ottaa sen koneen haltuun ja siirtää sen paikasta A paikkaan B ja takaisin ja näin, niin mikä on niin kuin se palavin juttu siinä? Mikä saa Arin niin kuin tekemään sitä, mitä Ari tekee? No kyllä, että on Siberian päällä kuin kollegoiden kanssa tai jossakin, missä nyt onkaan lentänyt kauas pois täältä ja miettinyt sitä, että mitä ihmettä tässä niin on niin kummallista. Mutta jotenkin mä oon ajatellut, että onkohan mä niin lapsellinen, että mä oon edelleenkin yhtä niin kuin totaalisen innostunut siitä, että mä pääsen lentämään. Ja se tuntuu aina yhtä mahtavalta. Ja mä oon nyt tehnyt sitä 40 vuotta ja joka kerta, kun mä kävelin kohti lentokonetta, niin vitsit, se tuntuu hienolta. Oli se sitten pieni kaksipaikkainen kankaalla päällystetty putkirunkoinen pikkukone, jossa on 100-heppainen moottori ja sillä lennetään järven jäältä suksilla, taikka sitten Airbus 350, mihin pakataan 336 matkustajaa ja parikymmentä tonnia rahtia ja 60-70 tonnia polttonetta kyytiin. Aina se tuntuu ihan yhtä hienolta, että pääsee lentämään. Se mua motivoi se palava innostus siihen lentämiseen. Ja tosiaan, kun se lentäminen kuitenkin on semmoista suht yksinkertaista homma ja tuolla meillä sitten varsinkin töissä, niin autopilotti päällä ajetaan 99% ajasta, niin se on semmoista monitoraamista, mutta silti se on aina hienoa. Ja mun mielestä toi on varmaan se, mitä me jokaisen kanssa tavoitellaan, että on semmoinen fiilis joka aamuksi ja mietit, että sä oot innoissa siitä, koska silloin se ei myöskään kuormita ja silloin se tuntuu niin kuin tärkeältä ja mielekkäältä. Kyllä. Kyllä. Mutta onko sulla Ari elämässä jotain mottoa? No joo, ehkä se motto on se, että usko unelmiin, sitä tarvitaan ja se on niin kuin se
kaikki unelmia tietysti ei välttämättä ole ihan pakko toteuttaa, mutta jos on semmoinen tunne, että on unelma, jonka haluaa toteuttaa, niin sitten siihen pitää vaan uskoa ja lähteä sitä muokkaamaan tavoitteeksi. Ja sitten kun se on tavoite, se unelma, niin sitten sitä voi määrätietoisesti edetä askel kerrallaan sitä kohti, että se toteutuu se unelma. Nostit itse asiassa erinomaisen aasinsillan meille, kun lähdetään sitten tarkemmin paneutumaan tuohon meidän pääaiheeseen. Eli tosissaan, tänään meillä on käsittelyssä omien unelmien tavoittelu, luottamus siihen omaan tekemiseen ja se raudanlujan niin kuin osaamisen saavuttaminen ja sitten se rohkeus kohdata se epävarmuus ja miten sitten pystyy toimii epävarmoissa tilanteissa. Tämä on aika isolla aasinsillalla nostettu tämä purjehdus tähän, mutta niin kuin, mitä me Idän kauppatieteet podcastissa halutaan kannustaa nuoria, niin kokeilemaan, yrittämään, hakemaan niitä asioita, niin kuin etsimään sitä uutta keinoa tehdä asioita. Ja tähän kaikkeen liittyy omien unelmien tavoittelu ja rohkeus sitten kohdata se epävarmuus. Ja miten sitä epävarmuutta pystyy sietämään, niin tämän takia me käsitellään tätä aihetta. Ja mun mielestä Arjon kuin nenäpäähän tässä jaksossa asiantuntijana. Mutta Ari, mikä oli sitten se sun unelma silloin nuorena? Ihan pikkupoikanahan mä tietysti kuuntelin Tapio Rautavaaran Yölinjalla biisiä ja osasin jo ulkoa ja laulaa mukana. Karmeita kuunneltavaa, mutta kuitenkin. Ja sitten halusin rekkakuskiksi. Se kuulosti jotenkin niin käsittämättömän hienolta ja isolta unelmalta, se vapaus ja semmoinen. Ja aika lähellähän se sitten lopulta päätyi, kun siirtyi tuonne ilmailupuolelle ja sitten nyt on niin kuin bussikuski, airbussilla ajelee tuolla Aasiaan ja takaisin. Mutta edelleenkin mä vielä joskus mietin ja katselen, kun mä näen rekkoja tuolla maantiellä kaiholla, että miltä se tuntuisi olla tuolla ja miltä se tuntuisi ajaa rekkaa niin kuin edestakaisin. Mä en ole edes koskaan oikeasti päässyt tai saanut aikaiseksi järjestettyä itselleni tuollaisen rekan kyytiin, että ajaisi joku, olisi joku välin mukana ja katsoisi, mitä se oikeasti on se elämä. Mulla on yksi kaveri, kun tuo Norjassa, joka ajelee rekkaan, ja mä jonain päivänä vielä lähden sen kyytiin katsomaan, minkälaista se on. Mutta upeata nähdä myös toikin, että miten niinku jakset koko ajan niinku, kiinnostua uusista asioista ja olla niinku valpas siinä, että haet niitä uusia kokemuksia, niin kuin toi rekkajuttukin, että kiehtoo päästä kyytiin ja nähdä, että mitä se sitten on. Mutta sitten, jos mennään tähän sun rakkaan harrastuksen pariin, eli purjehtimiseen, niin mitä sä näet, mikä on haastavinta purjehtimisessa ja erityisesti sitten siinä yksin purjehtimisessa? Ennen kuin vastaat, Ari, niin Kalle, pitäisikö me vielä kertoa meidän kuulijakunnalle, että mitä se Ari tekikään? Miksi tämä purjehdus on nyt jollain tavalla mielenkiinnon kohteena? Kyllä. Eli mä voin tässä tosissaan ottaa nopeasti. Ari, saat korjata sitten, jos mun muistiinpanot ei kestä ihan mukana kaikessa. Mutta tosissaan osallistuit Vendée Globeen, eli niin kuin maailman ympäri purjehdukseen, joka lähtee Ranskasta. Ja purjehditaan sitten yksin maailman ympäri. Ja tätä kautta sitten niin saatiin koppia siitä, että nähdään, että mitä katsotaan Vendée Globen historiaakin, niin siellä on purjehdittu kaskelotteja päin ja on sattunut yhtä sun toista ja on parsittu osallistujia purjeveneissä ja kaikkea muuta tällaista, niin varmasti liittyy paljon epävarmuutta tuohon ja joutuu niinku kestämään sitä epävarmuutta ja uskoa siihen omaan raudanlujaan, purjehdusosaamiseen ja siihen navigointitaitoon, niin tästä syystä niin otettiin sut tähän. Sainko niin kuin otettua kopin tästä Vendée Globesta? Voisin pari juttua nostaa sit vielä, että se puritaan tosiaan yksin pysähtymättä ilman ulkopuolista apua. Siitä tulee heti hylsy, jos joutuu käymään maissa tai joutuu turvautumaan ulkopuoliseen apuun. Siitä pitää koko reissusta selvitä niillä avuilla, taidoilla, varusteilla ja valmistautumisella, mikä on niin kuin ennen lähtöä tehty. Ja tähän mennessä on purjehdittu 9 kilpailua 4 vuoden välein. Tämä on vähän niin kuin olympialaiset purjehduksen aika kova ultimate-suoritus. Ja maaliin päässeitä ihmisiä on 81
avaruudessa koko maailmassa 600 ja Everestillä on kivinyt yli 4000 ihmistä, että se kuvaa vähän sitä haasteen kovuutta. Ja silloin kun mä starttasin 20. marraskuussa, niin puolet lähtiöistä oli joutunut keskeyttämään, ja se oli niin kuin tietysti hyväksyttävä se epävarmuus ja se keskeyttämisen mahdollisuus. Mutta se, että jos näissä kisoissa joskus joutuu keskeyttämään, niin se on ollut mun mielestä kaikista ehkä hienoita nähdä, että ne kaverit, niin ne ei koskaan luovuta. Et se keskeyttäminen kuuluu lajiin, siinä on omat epävarmuutensa, ne on teknisiä laitteita, hyvin teknisiä laitteita, nuo veneet, ja matka on pitkä ja äärimmäinen koetus veneelle ja kipparille, mutta ja joskus tulee sellaisia takaiskuja, että niistä ei vaan niin kuin niillä avuilla tai varausilla selviä, mitkä on mukana ja joutuu heittämään pyyhkeen kehään, mutta 4 vuoden päästä seuraava startti ja sehän on entistä vahvempana ja nousee tuhkasta, vaikka nyt on poimittu pelastuslautoista Etelämerestä henkihieverissä tosi huonoista olosuhteista ja selvinnyt, niin ensimmäinen ilmoitus, kun ne on saanut tukan kuivattua ja päässyt puhelimeen kiinni, niin ilmoittaa, että lähtee 4 vuoden päästä uudestaan. Musta se on niin kuin käsittämättömän upea yhteisö ja porukka, jotka tekee siellä, ja siellä on ollut ihan älyttömän hienoa olla mukana, päästä aistimaan sitä niiden periksi antamattomuutta ja sitä semmoista, se asenne on jotain ihan uskomatonta, mikä siellä on. Ja tässä, mitä ekan tuotantokauden aikana Iidan kauppatieteet podcastissakin ollaan muun muassa Harri Brumanin suusta kuultu, niin Suomessa tarvitaan paljon sellaista tulevaisuudessa, paljon niin kuin sitä periksi antamattomuutta ja näitä arvoja, mitä just nostitkin esiin, niin kiehtovaa kuulla siitä, että miten niin kuin eri alueilla on sitten osaamisia ja taitoja, mitä voidaan mahdollisesti siirtää sitten muualle. Mutta tosissaan, mitä sä koet, Ari, että mikä on haastavinta purjehtimisessa ja erityisesti tuossa yksin purjehtimisessa? No tietenkin, nämä tapahtumat, missä mä oon ollut mukana, niin ne on ollut niin isoja maailmanluokan juttuja, että ja pelkästään sinne mukaan pääseminen, kilpailu itsensä kampeaminen lähtöviivalle, niin se on ollut aina se kaikista raskain ja haastavin osuus. Ja siihen liittyy tietenkin se, että saa hyvän tiimin, saa kaverit innostumaan ja saa pidetty ne mukana ja saa ne motivoitua, saa ne tekemään sen tavoitteen eteen töitä, koska me ollaan tässä suomalaisessa kulttuurissa ja näillä resursseilla niin jouduttu käytännössä hoitamaan nämä talkootöillä nämä mun tekemät jutut. Ja se on tärkeää, että saa sen porukan niin kuin sinne mukaan. Ja sitten saa, tietysti tarvitaan myös rahaa, että saa ne yhteistyökumppanit myös mukaan. Ja ehkä yksi mun tärkein ja haastavin homma on sitten, kun ne yhteistyökumppanit on saatu siihen projektiin sitoutettua, niin tuottaa sitten niille lisäarvoa, tuottaa niille vastiketta sille, mitä ne on satsannut. Ja se on niinku myös haastavaa tietenkin, mutta tavallaan sitten palkitsevaakin. Ja sitten tietysti yksin purjehdus on niinku aika tavallaan harhaanjohtava termi. Nämä kisat joudutaan seilaamaan yksin. Se on niinku selvä, että siellä on yksi tyyppi ja vene, ja ne menee siellä. Mutta sitten ennen sitä kisaa, niin mullakin oli parhaimmillaan tässä varmaan 50 eri ihmistä ja tusina verran ihmisiä, jotka oli niin kuin aktiivisesti mukana siinä ja sitten eri ihmisiä, jotka silloin tällöin oli jeesaamassa tavalla tai toisella. Että se on iso porukka ja iso suoritus päästä sinne lähtölinjalle ja sitten kun se on sit hoidettu, että on päästy starttaamaan, niin sitten sen jälkeen tietenkin pitää turvallisesti, järkevästi riskejä välttäen, niin purjehtiin maaliin. Et mun kaikissa näissä kisoissa, missä mä oon ollut, purjehtinut Atlantin yli 4 kertaa yksin ja sitten maapallon ympäri yksin, niin päätavoitteena on ollut aina se turvallinen riskejä välttäen purjehtiminen, hyvä valmistautuminen ja sillä tavalla on niin kun sitten, joka kisassa, mihin mä oon startannut, niin on kyllä täytyy koputtaa puuta, mutta päässyt maaliin, kun miettii, että normissa noin Atlantilikisossa keskiettämisprosentti on about 30 ja sitten tässä maailmanympärikisassa 50 ja mä oon nyt 4 niitä Atlantilikisoja vetänyt ihan yhden pallon ympäri ja kaikki mä oon selvinnyt perille, niin musta siinä on ollut niin kuin hyvä se, että vaikka me ollaan täällä vähän tohon lajiin, tohon genreen nähden niin kuin periferiassa ja jäiden takana ja
niin kuin moni voisi kuvitella, pienellä täkön äärellä Itämerellä, jossa vedestä voi keittää melkein kahvit, kun se on niin, ei voi sanoa, että se olisi kauhean suolasta merivettä edes. Niin, silti me ollaan saatu sille porukalle, joka tässä on ollut mukana parhaimmat yli 20 vuotta, niin saatu imettyä se oppi tuolta maailmalta ja pystytty niin kuin valjastamaan se niin kuin meidän omiin tarpeisiin ja onnistuttu niissä valmistautumisissa niin, että me ollaan selvitty maaliin, koska ei sinne maaliin niin kuin se purjehdus pelkästään ei ole se maaliin selviämisen juttu, vaan se valmistautuminen on ehkä se 70% töistä on tehty siinä ennen lähtöä. Todella tyhjentävä vastaus. No mikä on sitten niinku sinulla ollut silleen palkitsevinta? Ja luultavasti sitten myös niinku tälle koko mulle kruulle, koska niin kuin sanoit, niin ei se kuitenkaan ole pelkästään yksin tekemistä, niin mikä on niinku palkitsevinta sinulle tai koko teidän porukalle? No kyllä se palkitsevinta tietenkin on se on valtava palkinto, joku pääsee starttaamaan, että saa sille omalle porukalle ja itselleen näytettiin, että me onnistuttiin, me päästiin mukaan kisaan ja mä starttasin. Ja sitten sen jälkeen, niin kuin tuossa Vendée Globeskin, niin pitää hyväksyä se ja noissa muissakin tapahtumissa Atlantille kisoissa, sitten jotain voi tapahtua, voi tulla semmoinen takaisku, että joutuu keskeyttämään, mutta sitten on ollut tietysti äärimmäisen hienoa päästä maaliin ja olla sitten niinku sen luottamuksen arvoinen, että yhteistyökumppanit ja nämä kaverit, jotka on tehnyt ihan valtavasti töitä sen eteen, että mä oon päässyt starttaamaan, niin sitten mä oon myös lunastanut ne lupaukset ja päässyt maaliin, että on saanut niinku sen onnistumisen koko porukalle, kumppaneille ja tiimille niinku aikaiseksi itse. Mä voin kuvitella, että joku Formula 1 kuski, niin se on varmaan niinku äärimmäisen hienoa selvitä podiumille ja parhaimmillaan voittaa maailmanmestaruus. Et siinäkin on parhaimmillaan 2000 ihmistä semmoisen projektin takana, niin se, että se kuski saa tuotettua sen mielihyvän sille kaikille ja koko porukalle, niin on esittämättömän hieno saavutus. Meillä oli silleen vielä aika erilainen projekti, kun vertaisi mun kilpakumppaneihin, että toi Imoka luokkana on jo puhdas ammattilaisten luokka. Se on ihan, ne kuskit on niin Formula 1-tallin kuljettajia, ne purjehtijat omaa polkuansa pitkin näyttää ja osoittaa, että ne on huippukavereita ja sitten ne palkataan tämmöiseen tiimiin ajamaan sitä venettä niin kovaa kuin vaan ne pystyy. Ja niillä todetaan tietysti myös hyviä suorituksia, mutta se, että ne menee sinne töihin ja niillä on monenkymmenen ihmisen tiimi, jotka vaan on tarkoitus saada sille kaverille mahdollisimman hyvät eväät siihen starttiin ja kisaan, että se pääsee podiumille ja ne saa palkkaa siitä. Ja meikäläinen taas teki tämän mun vaimoni Niinan kanssa käytännössä kahdestaan tämän projektin rakentamisen ja viestinnän ja sponsoriyhteistyökuviot ja kaikki tämä mediapuoli niin tehtiin kahdestaan. Ja sitten sen lisäksi mä vielä purjehdin ja kävin töissä ja oman porukan kanssa valmisteltiin venettä ja opeteltiin asioita. Niin se oli niinku ainoana amatöörinä vielä tuolla, niinku musta nosti tuon suorituksen arvoa koko tiimille. Ihan varmasti. Et jos itse vähän lähtisi purkaa tätä sun vastausta, niin mitä, jos toisin tätä niinku vähän yrityskenttää, mitä sanoit tuossa, niin omasta mielestä nostit hyvin ton pointin, että yhdessä kuitenkin asioita tehdään, kun luodaan jotain uutta, niin tarvitaan muita siihen ja niin kuin, että on tärkeää, että kaikki osallistuu siihen ja sitten mitä kuvasit tuossa noita niin kuin vähän välitavoitteita, mitä itse jäsentäisin noita, että se, että pääsee jo liikenteeseen ja saa vaikka sponsoriyhteistyön tai muuta, nehän on välitavoitteita sitä suurempaa tavoitetta kohti, niin sitten, että ehkä yrittäjyydessäkin se, että ja uuden luomisessa se, että muistaa se, että yhteistyössä saadaan luotuune menestystarinat ja sitten se, että muistaa sitten jäsentää sitä suurta tavoitetta sitten pienempiin välitavoitteisiin, niin sitten osaa myös nauttia siitä matkasta sitten kohti sitä päämäärää. Joo. Välttämättähän se suuri tavoite, niin kuin tuo Vendée Globekin, niin se ollut mulla ensimmäisenä mielessä silloin, kun mä 86 aloitin seilaamaan ja täällä Itämerellä purjehdittiin ja muuta, niin en mä voinut kuvitellakaan, vaikka Jallis purjehti silloin maapallon ympäri, niin
silloin mulle heräsi niin kuin haave siitä yksinpurjuksesta Atlantin Class Mini-luokassa, koska silloin siitä kirjoitettiin Pentti Salmi, Jalliksen kilpakumppani, toinen suomalainen yksinpurjehtija, niin kirjoitti tämmöisestä minitransat-kisasta, ja se jäi mulle takaraivoon niin kuin soimaan. Ja se tuntui mulle semmoiselta täysin ultimate ylivoimaiselta sillä hetkellä, mutta se oli 86 ja 99 olin starttilinjalla. 13 vuotta meni sen ensimmäisen ultimate-haasteen tavoitteen saavuttamiseen päästä starttiin. Et se on pitkäjänteistä ja askel kerrallaan etenemistä. Ja silloin mä ajattelin, että tämä oli se mun suuri, mihin mun resurssit riitti ja mihin mä pystyin. Ja se mä olin äärimmäisen onnellinen siitä, kunnes sitten taas se ruokahalu kasvoi siinä. Ja sitten mentiin pala kerrallaan eteenpäin. Ja toi Venneen Globe itse asiassa vielä 2016, kun se on 4 vuoden välein, niin mä olin katsomassa sitä starttia. Ja hyvin helpottuneena sieltä hyppäsin autoon ja ajelin Pariisiin ja lensin kotiin ja ajattelin, että ei tarvinnut lähteä. Että ihan karmea ajatus niin katsoa niitä kavereita, jotka nousee laiturilta veneeseen ja purjehtii horisonttiin. Ne lähtee peränä kiertämään maapallon ympäri ja ne tulee takaisin, jos kaikki on mennyt hyvin tuohon samalle laiturille ja astuu rantaa seuraavan kerran 3 kuukauden päästä ja ne on sitten purjehtinut pallon ympäri. Että ihan järkyttävä ajatus. Onneksi pääsi kotiin. Ja sitten 4 vuoden päästä mä olin lähtölinjalla. Mutta miten niinku... Mutta se oli niinku vaan pakko tehdä, koska se, mä olin ollut siellä 4 vuoden välein 96 saakka. Mä olin 96 siellä laiturin velkuttamassa kavereille 2000, 2004, 2008, 2012, 2016. Aina se tuntui yhtään ylivoimaiselta. Että toi on semmoinen juttu, että ekan kerran mä vietin vielä, että noin kaverit ei ole ihmisiä. Ne on tullut jostakin ulkoavaruudesta, jotain extraterrestrial-tyyppejä ja ei tuohon pysty ihminen tuohon hommaan. Mutta sitten kun se aika menee ja oma kokemus karttuu ja osaaminen karttuu ja usko omaan tekemiseen karttuu ja huomaa niistä kilpakumppaneista, niistä, jotka sieltä selviää ja tulee maaliin, niin näkee, että ei ne olisi lopulta kuitenkaan niin kuin sen kummempi kuin itse. Että se 16 kisassa 4 tyyppiä, joita mä seurasin erityisen tarkasti, oli nuori sveitsiläinen jamppa, kisan nuori kaveri, yhdellä Atlantin yli kokemuksella. Minimibudjetilla vanhalla veneellä selvisi maaliin. Sitten oli ranskalainen kaveri, jolla oli vähän enemmän kokemusta, mutta äärimmäisen niukka budjetti, vanha vene selvisi maaliin. Sitten oli amerikkalainen professori Rich Wilson, 66-vuotias, kisan vanhin vene, hyvin konservatiivinen purjehdus, todella järkevä ja hyvä merimiestaito ja taustalla ja sen purjehduksen aikana selvisi maaliin. Ja sitten oli hollantilainen miljardööri, jolla oli rajattomat resurssit, mutta oli aika vähän kokemusta. Oli purjehtinut vain kerran Atlantille kilpaa, mutta hieno vene ja sitä myöten niin kuin kaikki kunnossa, ja kokemusta ei ole kovin paljon, selvisi maaliin. Nämä 4, kun tuli maaliin silloin keväällä helmikuussa 2017, niin silloin mä ajattelin, että no, nyt on mun vuoro tai mun aika, että jos en mä nyt lähde sitä kokeilemaan, niin mä kadun sitä loppuelämäni ja mun on vaan pakko niin kuin lähteä puristamaan eteenpäin. Ja sitten lopulta siitäkin se sitten niin kuin lähti käyntiin, eteni loppuun asti ihan hienosti. Toi kyllä erinomainen esimerkki. Unelma niin kuin on, jos ajattelee sitä 86, kun mä aloitin sen elämään ja heräs ajatus siitä yksinpurjeuksesta Atlantin yli, niin siitä on niin kuin 35 vuotta siihen, kun mä tulin maaliin. Et mitkään asiat tai monetkaan asiat ei tapahdu hetkissä, pitää vaan jaksaa sitten puurtaa niitä eteen. Ja toi oli erinomainen esimerkki siitä, että kuin erilaisia taustoja niilläkin ihmisillä oli, mutta minut kiinnosti vielä palatakseni siihen, kun sinä sanoit, että oli tosi eri lähtökohdat niin kuin sinulla ja monella muulla, niin miten niin kuin, tukeeksi lentäminen purjehdusta tai toinen toisiaan, että onko ne hyvät, niin kuin, hyvä tasapaino toisilleen, onko ne tosi erilaiset, että se toinen ottaa aikaa pois toista tai vie ajatukset pois toisesta, vai miten yhdistät purjehtimista ja lentämistä? No, mun mielestä nehän sopii tosi hyvin yhteen, ja meillä on aika paljon kollegoita, jotka harrastaa purjehdusta, koska siinä on niin paljon samaa. On se sääntuntemus, on navigointia ja on se aerodynamiikka, mikä vie purjeiden kautta venettä eteenpäin ja millä lentokonekin tuolla sitten taivaalla pysyy. Ja jo puhtaasti se ohjaaminen, veneen ohjaaminen, lentokoneen ohjaaminen, siinäkin on paljon yhdistäviä tekijöitä. Mutta ehkä niin kuin suurin mun mielestä yhdistävä tekijä mulla itsellä ainakin on ollut se, semmoinen turvallisuusajattelu ja ennakointi, että tuolla ilmailussa ja lentämisessä niin tehdään, valmistaudutaan huolella, ennakoidaan ja sitten eliminoidaan riskit ennen lähtöä ja sitten matkalla niitä ei oteta.
niin kuin lentämisessä purjehtimisessa se toimii todella hyvin, että tehdään asiat niin hyvin kuin pystytään ja huolella ja sitten sen jälkeen matkalla ei oteta riskiä, niin sitten tulee hyvä siitä lopputuloksesta. Se turvallisuusajattelu ja semmoinen ennakointi, niin se on ehkä se suurin tekijä, mikä mua on ainakin auttanut tässä. Häkellyttävä vastaus. En oikein tiedä, mitä tuohon voi sanoa, mutta niin kuin, että toi turvallisuusajattelu varmasti niin kuin on niin kuin äärimmäisen tärkeä lähtökohta. Ja kun sitten kuitenkin lähdetään niin kuin turvallisuuspuolesta liikkeelle, niin ei sitten kuitenkaan pystytä kuitenkaan kaikkia niitä epävarmuuksia poistamaan, niin mikä on sun tapa sitten hallita sitä epävarmuutta, erityisesti siellä purjehtiessa, että siellä kuitenkin ollaan aika sääolojen armoilla, niin sääkin ilmeisesti, mitä olen kuullut, niin voi muuttua aika nopeasti, niin mikä on sun keino siihen, että miten sä pärjäät epävarmuuden alla? Kyllä se tietenkin siinä se valmistautuminen ja kokemus on se yksi asia, millä niin kuin pystyy tuomaan itselleen sitä varmuutta siihen tekemiseen. Kyllä se tietenkin siinä se valmistautuminen ja kokemus on se yksi asia, millä niin kuin pystyy tuomaan itselleen sitä varmuutta siihen tekemiseen ja luottaa itteensä sitten, että vaikka siellä tulee ylläreitä ja tulee takaiskuja, niin sitten pystyy sillä omalla kokemuksellaan niihin sitten suhtautumaan ja pääsee niistä yli ja pystyy tavallaan luomaan. Luovuuttahan pitää olla myöskin, varsinkin jos mietitään maailman ympäri yksinpurjusta ja ilman ulkopuolista apua ja pysäytyksiä, niin väistämättä tulee eteen tilanteita, missä sulla ei olekaan sitä varaosaa tai sitä työkalua, mikä tarvitaan sen tilanteen korjaamiseksi. Sitten pitää keksiä se asia vähän niin kuin Apollo 13. Myös maissa, mihin voi luottaa, se on myös tärkeää, että osa siitä on sitä, että voi vähän purkaa niitä tai ei niin vähäkään niitä tuntoja sieltä mereltä. Kun oikein huono päivä, niin voi harmittaa, niin voi sen vuodattaa sieltä sitten. Ja sitten toinen on sitten tietenkin, että jos on jotain teknisiä murheita, niin sellaista apua siellä sai käyttää, että sai tiimiltä teknistä tukea ottaa vastaan. Että sitten pitää olla maissakin luottomiehet, mutta kyllä se semmoinen valmistautumisen ja sen kokemuksen kautta se tulee tietysti se tunne siellä, että se tilanne on hallinnassa, vaikka vähän välillä vastoinkäymisiä tuleekin. Eli raudanluja asiantuntemus ja osaaminen niin on avain siihenkin, että miten pystytään välttämään sitä. Niin ja valmistautuminen on mielestäni tosi tärkeä. Lopulta päälle. Joo. Jollakin tavalla pitää pystyä saamaan se tilanne sieltä luovasti ratkaistua, että pääsee eteenpäin. Joo, ja uskon, että sullakin varmasti on apuja siitä, että oot ollut aikaisemmin rassaamassakin niitä lentokoneita, että sitten tarpeen tulle, niin on sitten sitä luovuuttakin tehdä erilaisia MacGyver-ratkaisuja sitten tarpeen tulleen, että pystyy myös siihenkin luottaa. Mitä sä koet, että jos mietit sun purjehdusuraa tai sit sun lentouraa, niin minkä sä koet, että mikä on ollut palkitsevinta sun uran ajalla tähän asti? No kyllä toi tietenkin on ollut hienoa, että on noissa purjehdushommissa päässyt niihin tavoitteisiin, niihin unelmiin, on päässyt toteuttamaan niitä unelmia ja sitten on vielä selvinnyt maaliin asti. Että on saanut sen tavallaan sen lähetön onnistumisen lisäksi niin kuin vielä jättipotin, kun on selviytynyt perille niissä kisoissa, että se on ollut tosi hienoa. Yksi hienompia kokemuksia oli tietysti tuossa maailman ympäri kisassa, kun kiersi Cap Hornin ympäri ja on lukenut paljon kirjoja purjelaiva-ajoilta, kun suomalaiset kuljetti sieltä viljaa Eurooppaa ja Australiasta ja aika karuissa olosuhteissa ja varusteilla kiersi Cap Hornin ja nyt oli itse siellä yksin oma veneensä kipparina ja näki sen majakan siellä vilkkuvan ja pääsi sitten turvallisesti ympäri. Se on yksi maailman pahamaineisimpia paikkoja, kuuluisimpia niemenkärkiä merenkulkijoille. Se on purjelaivojen hautausmaa se alue, että siellä on sattunut ja tapahtunut paljon ja se on ollut tosi kurja paikka. Ja mulla kävi onneksi hyvää tuuria sitten, että mä selvisin siitä niin sanotusti kuivin jaloin, että oli hyvät olosuhteet silloin, kun mä siitä menin ohi, mikä oli harvinaista, mutta tuolla on siitä. Sitten tuolla ilmailupuolella on ollut se
se oli ihan älyttömän upeaa sitten lopulta, kun oli innostunut asiasta ja pääsi purilentokurssille 17-vuotiaana ja sai purilentolupakirjan lennettyä ja sitten siitä eteenpäin. Aina kun sai jonkun lupakirjan niin upgradeattua, niin se tuntui hienolta, puhumattakaan sitten lopulta, kun pääsi Finaviasonille perämieskurssille ja lentämään saavia. Ja se tuntui niin kuin oikealta työltä ja siitä sai niin kuin oikeasti palkkaa siitä lentämisestä, niin se tuntui niin tosi hienolta. Ja ehkä ikimuistaisin kokemus lentopuolella on kyllä se, että sitten lopulta, kun pitkän polun kautta pääsin laajarunkokoneeseen lentämään kaukoliikenteeseen, niin se, että olikin yhtäkkiä, tai ei nyt yhtäkkiä, mutta jotenkin se tuntui vaan siltä, että vitsit sentään, että tämä on totta, että mä olin kipparin Airbus 344 moottorissa, siis laajarunkokoneessa, ja mahtui 300 matkustajia, niin se tuntui tosi hienolta. Ja se, että oli päässyt sitten sinne asti, niin tuntui, että on niin kuin uran huipulla, puhumattakaan nyt tietenkin tämä 350 uusin hienoinen ja komein työkalu, mitä liikenneilmailussa voi matkustajakoneena olla, niin semmoinen on nyt niin kuin omana työkaluna, niin on se hienoa. Miten, voitaisiin mennä takaisin vähän tuohon sponsorihommaan? Se puhuit siitäkin tuossa. Meillä on tällainen kysymys, kun mitä vahvaa myötätuulta sponsorisopimus opetti sinulle, mutta haluaisiko teistä jompikumpi avata vähän, että mikä tämä oli tämä vahvaa myötätuulta sponsorointi? No mä vaan voisin taas omalta perehtymistietämykseltäni aloittaa tästä taas, että vahvaa myötätuulta sponsorisopimushan käsitti sun ja Starkin välisen yhteistyön Vendée Globen aikana, ja teidäthän palkittiin Euroopan sponsoritekona, eikö näin ollut? Joo, se oli aika huikeeta, käsittämättömän upeata kyllä. Kyllä niin kuin se arvostettiin ensin Suomessa, me voitettiin sekä yleisösarja että sitten asiantuntijoiden raadin palkinto vuoden sponsoritekona Suomessa, ja sitten se, että me päästiin sillä tuonne Euroopan mittelöihin katsomaan, että miten siellä niin kuin se vertautuu eurooppalaisiin kaupallisiin miljoonaluokkien tai kymmenien miljoonien sponsorikuvioihin. Ja se oli musta hienoa, että siellä oli paljon myös yhteiskunnallisia niin kuin juttuja otettu mukaan, erilaisia ilmastoasioita ja muita, jotka sitten tuntui siltä, että noi on ilman muuta selviä, että me ei pärjätä tuossa kisassa noille, että noissa on niin isot asiat kyseessä, mutta sitten lopulta tämä meidän yhteistyö Starkin kanssa, niin ilmeisesti Raadin mielestä, en ole vielä tarkoimpia perusteluja kuullut, mutta se, että ne lähti aika myöhään mukaan, vaikka me tietysti pitkän väännön yli puolen vuoden kestävän väännön jälkeen saatiin sitten lopulta sopimus aikaiseksi ja saatiin Starkki mukaan, niin se oli kriittinen hetki puoli vuotta ennen starttia, että me oltiin siinä kohtaa niin veitsen perällä, että ilman sitä me oltaisiin ehkä jouduttu pistää pillit pussiin, eikä oltaisiin päästy edes lähtölinjalle, ja se pelasti meidät siinä kohtaa, ja sitten taas niin kuin me uskottiin vahvasti siihen, että me pystytään tuottamaan sille vastiketta, ja nyt niin kuin nopeasti laskettuna, niin about 300-kertainen tuottopanossuhde oli sille media-arvolle, mikä me saatiin. Että mulla oli oppi-isänä semmoinen kuin Alex Thompson, brittipurjehtija, joka on Vendée Globessa ollut 5 kertaa mukana, joka on ehkä karismaattisin ja näkyvin hahmo siinä koko IMOCAn luokassa ja tehnyt sitä asiaa puhtaan kaupallisella pohjalla niin kuin pitkään. Sillä on oma Alex Thompson Racing-tiimi, talli, minkä kautta se pyörittää tätä. Ja mä sain häneltä semmoisen slaidin, mikä oli ihan yleisen käyttöön tarkoitettu, miten hän hoiti sen asian, kuinka se tuotti, mitä yhteistyökumppanit sai siitä. Ja se oli niin kuin jotenkin valtava iso juttu, että yhteistyökumppanit sai 13-kertaisen vastikkeen media-arvona siihen ja brändin arvon nousuna siihen vastikkeeseen nähden. Mä ajattelin, että toi on meidän tavoite, että me pystytään lupaamaan vähintään ton verran. Ja lopulta me päädyttiin about 300-kertaiseen. Ja mun mielestä on niinku ihan mahtavaa, kun sä kerroit heti alkuun jotenkin siitä, että lähtökohta oli se, että sä haluat myös tuottaa niille lisäarvoa. Ja lopputulos on tämä. Niin ihan jotenkin mieletön niinku tarina. Ja se oli niinku varmaan se syy sitten, että se ohitti nämä valtavan ison budjetin projektit, sponsorointikuviot Euroopan tasolla. Vaikka me oltiin niinku, vähän niin kuin
en mä tiedä, onko se pahasti sanottu takahikijöitä ja Mr. Nobody lähtee tekemään tuommoista hommaa ja niiden rockistarojen joukkoon ja ammattilaisten joukkoon, niin me pystyttiin kuitenkin sitten ottamaan se oma osa siitä ja saamaan se, niin kuin se oma vastike sieltä kaivettua. Ja siihen me uskottiin hyvin vahvasti. Me vaan mietin sitä tuossa Niinan kanssa, kun me tätä projektia koitettiin myydä ja saada sponsoreita innostumaan, että missä me niin kuin mentiin vikaan, että me tiedettiin aika hyvin ja osattiin odottaa, että me pystytään tuottamaan niin kuin ihan valtava lisäarvo sille panostukselle. Mutta me ei saatu sitä kommunikoitua niille sponsoriehdokkaille ennen kuin sitten lopulta Starkki uskoi siihen, joka oli niin kuin käsittämättä hieno ja rohkea päätös heiltä. Että, ja osoitti sen, että me oltiin tätä tehty vuosikausia ja ei oltu saatu sitä, niin kuin, sitä lopullista päätöstä aikaiseksi. Niin se, että me onnistuttiin sitten se heidän rohkeus palkitsemaan, niin se oli hienoa, että saatiin sille. Mutta se, että mikä me tehtiin niin kuin itse väärin, että me ei saatu kommunikoitua sitä siinä myyntivaiheessa, niin me ei vaan löydetty siihen vastaan. Mun mielestä me tehtiin kaikki asiat oikein. Siinä oli vaan ehkä se ero, että mä olin ollut siellä jo 96 saakka. Mä olin nähnyt ne startit jo 6 kertaa ennen omaa starttia. Mä olin nähnyt sen kilpailun ja seurannut sitä tapahtumana jo niin pitkään, että mä tiesin aika tarkkaan, että mitä sieltä voi saada ulos. Ja mä uskoin siihen, mutta kukaan muu ei vaan uskonut siihen. Vaikka me lyötiin faktaa pöytään ja lukuja, jotka oli kilpailuorganisaation tuottamia ja kaikkea, niin se osoitti sen, että hirveän vaikea uskoa ennen kuin näkee. Se on niin kaukana kuitenkin tuo Ranskassa tuo projekti tai tuo tapahtuma, että meidät ehkä pelasti se, että Starkin toimari oli katsomassa yhtä tähän Vendée Globeen valmistavaa kisaa, niin sen starttia Ranskassa, koska ne on kaikki ne tapahtumat siellä, ne on isoja tapahtumia, ne on isoja vedetapahtumia, ne on isoja karnevaaleja, yleisötapahtumia, siellä on miljoonia ihmisiä, niin kuin joutuu se vaikutuspiiriin ja tulee itse paikan päälle, eli 2 miljoonaa ihmistä käy kisakylässä Vendée Globe starttia katsomassa. Niin sen 2 viikon aikana, kun se kisakylä on auki, niin me saatiin niin kuin ihmisiä sinne paikan päälle, ja sitten kun ne näki sen omin silmin, niin sitten ne pystyi niin kuin ehkä heräämään siihen, että tämähän on ihan valtavaa siihen, että tästä voi saada vielä paljon aikaiseksi, jos tähän vaan uskaltaa. Ja itse on pakko nostaa tuosta, että vaikea viestiä sitten näitä niin kuin näkyvyys- ja vaikuttavuusaspekteja, kun itsekin kuitenkin, kun on tätä podcastia ollut luomassa, niin pakko heittää pieni kiitos Itä-Suomen yliopiston kauppatieteen laitoksen kansainvälisen vähittäiskaupan pääaineelle, joka oli valmis katsomaan sen, että miten pystytään tämä hanskaamaan ja tuottamaan sitä lisäarvoa yliopistolle ja sille pääaineelle, niin nostit hyviä pointteja tuossa, että tärkeää siinä myynnissä on myös kuitenkin se viestintä sitten ja nämä asiat on kuitenkin ehkä sellaisia, että näitä on vaikea sitten viestiä ennen kuin ne sitten oikeasti havaitsee sen lisäarvon siinä, niin pakko itsekin niin kuin kiittää yliopistoa siitä, että on ollut valmiita lähteä tähän projektiin mukaan. Joo. Mutta Ari, mennään eteenpäin. Mietitään vähän sun unelmia, mitä on ollut nuoruudessa ja mitä nytten on, niin mikä on sun resepti tehdä niistä unelmista totta? Onko sulla joku tietty kaava siihen vai miten sä niin kuin käyt tätä unelmien tekemisen prosessia läpi? Niin, koska kerta toisensa jälkeen sä oot onnistunut siinä. Se on ollut jo aika upeita, että on onnistunut niiden unelmien toteuttamisen. Sitten taas se on pitkäjänteistä työtä. Ehkä se on se suuri juttu, että sitä ei niin kuin, ainakaan mun tapauksessa niin ei yhtäkään unelmaa pystynyt toteuttamaan silleen sormiin napsauttamalla, että se on vaan vaatinut vuosia tai jopa vuosikymmeniä niin kuin uskomista siihen unelmaan ja sitten sen eteen töiden tekemistä. Ja tietenkin se, just niin kuin tuossa oli jossain vaiheessa puhettakin, että se unelma voi olla alussa vähän pienempi, se kasvaa siinä matkan varrella ja sitä kasvaa itse siinä mukana. Ja
että ehkä pystyy lähtemään niihin isompiinkin unelmiin ja tekemään niistä tavoitteita niistä isommista unelmista. Mä en olisi voinut kuvitellakaan, että mä olisin voinut Vendelopea laittaa tavoitteeksi 8 silloin, kun mä haaveilin minitransatista, tai minitransatin jälkeen 9 laittaa Vendelopea tavoitteeksi. Että ei mitään puhettakaan, että mulla olisi ollut semmoisia valmiuksia tai resursseja, mutta lopulta ne sitten sieltä tuli, ja kyllä ne jossakin tuolla takaraivossa on sellaisia kihelmöitä ja aiheuttanut, että niitä ei ole haudattu, että ne on siellä säilynyt ja elänyt mukana, ja sitten kun on ollut sopiva hetki ja elämäntilanne ja kokemusta karttunut ja muuta, niin sitten on ollut valmius niin kuin nostaa sitä seuraavalle tasolle sitä omaa tekemistä, mutta niin kuin tässä on nyt tehty töitä sen eteen kohta 40 vuotta, ja ilmailun parissa niin kuin sieltä 78 meni sinne ammattikouluun, että siitä on jo aika kauan aikaa, 43 vuotta, niin ne ei tule niin kuin useinkaan kovin nopeasti. Tietysti on poikkeuksia, niin kuin se Alan Roura, sveitsiläinen kaveri, joka oli mennyt Loopissa 2016, mukana 24-vuotiaana. Se veti minitransatin yhden Atlantin ylitykseen sillä klas miniluokan veneellä, ja seuraava kisa silloin olikin maailman ympäri yksin purjehduskisa, mutta ne on ehkä poikkeustapauksia. Mm. Mutta sinun salaisuus on pitkäjänteisyys. Pitkäjänteisyys, kyllä. Ja se usko sitten siinä pitää säilyä mukana. Kyllä. No, semmoinen ihan kevyt kysymys. Oletko enemmän lentäjä vai purjehtija? No, kyllä mä ehkä enemmän olisin kuitenkin lentäjä. Se on ollut se ensimmäinen asia. Sitten purjehdus tuli siellä lentämisen sivussa tavallaan mukaan. Mutta joo, kyllä lentäminen on se ollut se ensimmäinen ja suurin intohimo kuitenkin. Pakko nostaa lisäkysymyksenä tähän lentäjä vai purjehtija kysymykseen, mitä ei tuossa meidän läpivedossa ole lukenutkaan, niin kumpi on susta mielenkiintoisempaa, lentää maailman ympäri vai purjehtia maailman ympäri? En mä tiedä, pystyykö niitä vertailemaan, että siinä lentäessä näkee ja kokee paljon kaikkea ja on myös se luonto hyvin vahvasti läsnä, että sen sääilmiöiden ja muiden kanssa on tekemisessä niin kuin tuolla veneelläkin, mutta veneellä se tulee sitten niin kuin oikeasti iholle, että se vesi roiskuu naamalle ja se on niin kuin, se luonto on vielä vähän niin kuin enemmän läsnä lentämisessä. Sitä on niin kuin noilla koneilla, millä liikkuu, niin aina paksun jonkun kuoren takana ja siinä on pieni eriste välissä siihen luontoon, vaikka se hyvin lähellä onkin. Ja varmasti tosissaan, että mitä on ainakin itse lukenut kaikkialta, niin että purjehtimisessä ehkä ollaan vielä enemmän niin kuin sään armoilla, mitä ollaan lentämisessä, niin varmasti sekin tätä tukee. Mutta koska me idän kauppatieteessä ei todellakaan päästetä meidän asiantuntijoita helpolla, niin tähän loppuun me haluttaisiin esittää tällainen helppo ja kevyt kysymys. Mitkä on Ari Huusela sun 5 universaalia oppia lentämisessä, purjehduksessa, elämässä? Mitä tulee rohkeuteen, epävarmuuden sietämiseen ja uskomiseen omaan tekemiseen? Mitä sä haluat jakaa meidän kuulijoille tuolla sun raudanlujalla kokemuksella, mitä sulla on kaikista näistä asioista, mitä ollaan jo keskusteltu tässä? Hyvin kevyt tämmöinen lopetus. Aika kevyt kysymys. Joo, eikö se kaikki tullut jo tässä haastattelun aikana? Mutta se on pikku tiivistys. Yrittää tiivistää, mutta se usko unelmiin. Ehkä tärkeimpänä voisi niin kuin nostaa, mikä tässä omassa tapauksessa on ollut niin kuin se toteutunut asia, on se, että mahdoton on mahdollista. Että jos ajattelee, että mä menin sinne ammattikouluun ja tavallaan katkasin mun mahdollisuudet Finnairille lentokapteeniksi siinä, kun mulla ei ollut lukio, niin nyt mä oon Finnairin lentokapteenina, tai purin maailman ympäri yksin pysähtymättä kilpaa Vendée Globe-kisassa lähtökohdista yksinhuoltaja ja perheen poika ja lähtenyt tuolta Helsingin vuokrakasarveista liikkeelle, että ei ollut mitään niin kuin omaa semmoista takametsää tai perheen tuomaa taustaa tai yhteyksiä tai tukea siihen, että kaikki on luotu itse siihen, että se mahdoton on mahdollista ja se usko siihen omaan unelmaan, kun se vaan on tarpeeksi vahva, niin se mahdoton muuttuu mahdolliseksi. Sitten se vaatii sen sinnikkyyden siinä. Ja sitten tietysti siihen, että se onnistuu, niin ei voi lähteä soitelemaan sotaan, että pitää
hankkia se tieto ja taito ja olla valmis kohtaamaan ne vastoinkäymiset. Ja sitten viidentenä tietenkin se ei onnistu yksin. Tarvitaan ne ihmiset, hyvät ihmiset, usko ihmisiin, usko ihmisten hyvyyteen, ne hyvät ihmiset sinne mukaan, jotka kannustaa ja auttaa matkan varrella ja yhteistyökumppanit, jotka mahdollistaa sitten muuten sen. Erinomainen tiivistys minun mielestä. Mutta Ari, ennen kuin me päästään sinut ihan täysin pälkähästä ja ennen kuin lopetellaan, niin onko sinulla meille idän kauppatietäjille kirjasuositusta? Joo, me ollaan aina haluttu kysyä kaikilta asiantuntijoilta kirjasuositusta, koska ollaan tietysti yliopiston, kauppatieteen yliopiston podcasti, niin halutaan tietysti jakaa kaikille hyvää kirjaviisautta, ja kirjojen kansien välistähän se löytyy, niin kysytään sitä sulta. Mutta haluan vielä kommentoida tuohon sun listaan, että taitaa itselle mennä whiteboardille uusiksi noin oman elämän moton 5 kohtaa, että tuolla listalla pääsee aika pitkälle. Että homma kuin homma. Kyllä, ja ollaan äärimmäisen kiitollisia siitä, että saadaan Claudian kanssa olla keskustelemaan sun kanssa ja kuulla näitä kokemuksia ja oppeja, mitä oot jakamassa. Mutta Ari. Tämä on ehkä kevyesti itsekästä, mutta mä en ole kirjoittanut tätä kirjaa. Mutta se kertoo mun tarinan. Missä se näkyy? Millä me saataisiin se näkyy? Noin. Tahdolla maailman ympäri. Ari Huuslan tarina. Ai että. Erinomainen kirjasuositus. Kirjoittanut Reijo Ruokanen ja Otavan kustantama kirja. Ja tässä on oikeastaan sieltä ihan alusta saakka mun elämästä kerrotaan ja sitten miten se päätyi tuonne maailman ympäri kisaan asti. Ja purjehduksesta tässä on vain pieni osa, ehkä neljäsosa tästä kirjasta ja sitten loppuun tätä, niin kuin tässä sanotaankin, Ari Huuslan tarina. Reijo on hauska tyyppi ja onnistui tekemään tästä semmoista kevyttä luettavaa ja helposti kuunneltavaa myöskin. Tämä löytyy BookBeatista ja Elisalta ainakin ja äänikirjana. Ai että. Siihen saatiin päräytettyä Idän kauppatieteet podcastin viimeinen mainos samalla. Kirjasuositus ja kyllähän me Idän kauppatieteet podcastissa tietysti hyviä myyntimiehiä aina arvostamme, niin tämähän oli niinku nenä päähän tyylinen ratkaisu tähän, että sopii oikein hyvin. Mutta meillähän oli myös nettikaupasta löytyy myös Super Happy Sailor T-paitoja, koska meitsi yksi tätä mun media-onnistumista ja sitä seuraajamäärien sitouttamista, kasvattamista, niin se osa oli sitä, että me saatiin jotenkin, se tuli ihan sit omasta tekemisestä niistä videoleikkeistä, niin tämä sieltä lähetin sen purjuksen aikana, niin mä sain tämmöisen Super Happy Sailor niin nimen niiden kilpakumppaneiden joukossa, ja se kulki sitten koko sen 4 kuukautta. Ja se oli aika hauskaa, koska mä olin todella onnellinen siitä, että mä sain olla siellä jokaisesta päivästä niin kiitollinen ja aidosti onnellinen, että mä olin siellä ja tiesin sen ja osasin arvostaa sitä, että puolet lähtiöistä ei koskaan pääse maaliin ja keskeyttäminen voi tulla minä yönä tahansa tai päivänä eteen, että se, että päivänkin saa olla siellä, niin siitä pitää nauttia, ottaa ilo irti ja olla onnellinen ja jos se kestää 2 päivää, niin pitää olla vielä onnellisempi ja jos se kestää 116 päivää ja pääsee maaliin, niin sitten voi olla oikeasti todella superhäpi. Häkellyttävä. Piti tuossa aiemmin nostaa myös tätä, mutta niin kuin, amerikkalaisista puhuu termistä American Dream, mutta näin niin kuin nyt kun ollaan sunkaan juteltu ja sulla vahvoja suomalaisiakin piirteitä on nöyryyttä, oot hyvin jalat maassa, kunnioitat ihmisiä ympärillä ja muuta, niin voisin kyllä tiivistää, että elät semmoista Finnish Dreamia tällä hetkellä. mitä tästä tunnista, mitä me tässä ollaan rupateltu tullut käyttöä läpi, niin osoitat kyllä hyvää esimerkkiä tuleville Suomen niille suomalaista unelmaa eläville sitten, että miten voi noita asioita kohdata ja miten niistä voi oppia ja miten voi päästä asioissa eteenpäin. Nyt kun otetaan noi vinkit mukaan ja otetaan meidän täältä yliopistolta kansainvälisen vähittäiskaupan johtamisen kurssit ja yhdistetään ne
niin meillä tulee sellaisia firmoja Suomeen kohta, että ei mitään raja. Kyllä. Eli tästä kun kaikki kuuntelijat vaan alkaa sitten toteuttaa niitä omia unelmia ja menemään sitä epävarmuutta kohti ja toimimaan pitkäjänteisesti, niin voidaan kyllä hyvissä mielin olla tulevaisuudesta, että eiköhän tässä parempaa maailmaa olla luomassa. Mutta loppuun voitaisiin ottaa vielä vastaukset niin, kysymyksiin noihin meidän päivän kysymyksiin. Pääset kohta Ari vielä sanoo, mitä olit sanomassa. Ajan vähän nyt sun yli tässä. Eli meillä oli kaksi kysymystä. Kuinka monta yritystä 2019 työllisti yli 250 henkilöä? Eli kuinka monta suuryritystä Suomessa oli 2019? Mie vastasin tähän jotain tuhansia. Claudia vastasi tuhansia, mutta oikea vastaus oli 682. No 1000, ei se kaukana. Ja yrityksiä oli yhteensä 292 377. Ja kysymykseen, kuinka monta prosenttia suuret yritykset työllistivät koko työvoimasta. Claudia vastasi 47. Vastasi puolet. Joo, ja Ari vastasi puolet, ja oikea vastaus oli 36. Siinä meille pärähti vastaukset tämän jakson jaksokysymyksiin. Ja Ari, saat nyt puheenvuoro. Joo, se mikä jäi tuossa ehkä vielä vähän sanomatta, mistä mä olin erityisen ylpeä. Mä olen ollut ainoana pohjoismaalaisena ja tietenkin ainoana suomalaisena pitänyt sitä Suomen lippua siellä ylhäällä. Ja sitten kun siellä on näissä kisoissa aina semmoinen lippu auki, missä on kaikki mukana olevat kansallisuudet edustettuna, niin vitsit, siitä tulee semmoinen, että jee, Suomen lippu liehuu, se on minä. Me tuodaan Suomi täältä ja me tuodaan Suomi nousuun ja näytetään niille, että me osataan ja pystytään. Ja se on huomioitu ja nähty ja huomattu siellä, että kun ensin ne katsoi, että kuka toi tehty ja mistä se oikein tänne on eksynyt. Sitten kun näyttää ja pääsee kisassa maaliin ja tekee asiat hyvin ja ansaitsee sen paikkansa siellä, niin se kyllä tuo niin kuin semmoista kansallisylpeyttä myös vahvasti siihen mukaan. Ja tietenkin nyt tuolla vielä sponsori Avartseissa Euroopassa voitettiin toi, saatiin Suomi ensimmäistä kertaa historiassa tämmöiseen asemaan ja suomalainen yritys. Ja samaten tietysti nämä kaikki kisat, missä mä oon ollut mukana, niin on tehty historiaa kuin ensimmäinen suomalainen näistä käytännössä jokaisessa tapahtumassa, ja se on ollut hienoa. Ja sitten tietysti se, että on kyllä ollut aika etuoikeutettu ja onnekas ja onnellinen siitä, että on päässyt tätä hommaa tekemään. Ja minusta tuntuu, että aika moni suomalainenkin oli ylpeä, kun sinun matkasta luki ja seurasi sitä mukana. Kyllä. Ei yhtään. Mutta Ari, äärimmäisen suuret kiitokset, että osallistuit Idän kauppatieteet podcastin toisen tuotantokauden viimeiseen jaksoon. Huipennusjaksoon. Kyllä, huipennusjaksoon, jossa annettiin ne tulevaisuuden avaimet niille tulevaisuuden tekijöille, niin yritys kuin sitten muissakin projekteissa. Eli halutaan vielä sanoa jokaiselle kuuntelijalle, uskokaa unelmiimme, olkaa valmiita tekemään töitä sen eteen, toimikaa pitkäjänteisesti ja toimikaa yhteistyössä muiden kanssa ja olkaa rohkeita, kun kohtaatte epävarmuuden. Niin sitä kautta me saadaan vietyä tätä Suomea kohti parempaa. Claudia, onko sulla jotain? Aika tyhjentävä. Mie en voi muuta kuin kiittää Arja ja kiittää Kalle sinuakin tästä kaudesta. Oikein ilo olla mukana tässä teidän kanssa. Kiitos. Kiitos teille ja nauttikaa tulevasta kisestä. Joo. Kui sitä samaa. Moi moi Ari. Moi moi. Moi moi. Moi.